Moikka kaikille! Tervetuloa takaisin kanavalle seuraavan videon pariin. Tässä videossa mulla oli vähän ajatuksena, me ollaan tuossa käyty lomailemassa ja täällä oli hienosti kaikki hengissä ja hyvin hoidettuna ja olikin onneksi vähän tuommoinen sateinen viikko meidän lomaviikon ajan, että talovahti ja kissavahti pärjäs hyvin noiden ruukkujen kastelemisella. Ja totta kai sitten valmistelin aika hyvin tuossa ennen kuin lähdettiin niin, että oli nämä kasvihuoneen altakasteluruukut hyvin kasteltu. Mutta siis teet vähän häikäisee tuolta toi aurinko teihin, mutta, tai minun naamaan teille. Mutta siis ajatus oli, että mä laittaisin nyt, kun mä oon tehnyt tämmöiset niinku höpö rundit teille parit viimeiset videot, niin voisin tehdä nyt tällä kertaa videon, jossa höpöttelen tässä alkuun ja sit saatte ihan rauhassa katsella tunnelmat puutarhasta tällä hetkellä. Täällä on nyt alkanut tomaatit valmistumaan tai punehtumaan, kypsymään ja kurkkua tulee hyvin. Ja mä teen varmaan tämän videon jälkeen sitten semmoinen vähän niin kuin raportin kuulumiset sitten näin viljelysten onnistumisista. Nyt ihan vaan koko puutarhaa rauhassa, visuaalista nautintoa. Ja katsotaan sitten seuraavassa videossa vähän, että missä on onnistunut ja mitkä on ollut haastavia tänä vuonna. Mites suunnitelmia ja ajatuksia ensi kesälle on ehkä tässä jo vähän silleen niin kuin lähtenyt syntymään. Niin semmosia. Ajattelin, että voitaisiin teidän kanssa vähän tässä videossa katsoa ja ensi videon ajatuksia lyhykäisesti siinä. Ja voidaan aloitella tästä kasvihuoneesta. Ja semmoisen, mitä mä tässä lomalta palatessa huomasin, oli, että mä olin siis kevästä aika uuvahtanut. Mä puuhasin pikkasen yli voimieni tuossa kevään. Meillä oli se puutarhapäivä ja siihen aika lailla sit niin kun voimavarani satsasin ja oli niin kun joka päivä ulkona niin pitkään kuin vaan niin kun kroppakanto. Ja se johti siihen, että uuvahdin sillä tavalla, että en ehkä enää sitten sanotaan, että kun puutarhapäivä oli kesäkuussa, se oli ihana päivä muuten, ihana kiitos kaikille, jotka kävitte, oli ihan mahtavaa, että tulitte. Ja kuulin, että osa teistä seuraajista oli käynyt, ihan mahtavaa, olisitte tullut vetää hihasta, mä olisin halunnut moikata teitä, mutta ihana kun tulitte, se on pääasia. Ja nyt on tuttua tämä puutarha vähän paremmin osaa hahmottaa paikat, niin ihana kun tulitte käymään, mä todella arvostan ja ihanaa, mahtavaa. No, mutta anyways, olin sanomassa, että tosiaan sitten kun se oli se ohi se puutarhapäivä, niin meni oikeastaan toi kuukausi siitä ihan silleen, että mä etin inspiraatiota, mä etin innostusta, mä etin sitä iloa tästä puutarhasta. Ja silloin kun se katoaa, niin on niin hyvä ottaa vähän etäisyyttä, tehdä välttämättömät. Nekin on hyvä tunnistaa, että mitä ne omassa puutarhassa on, että homma ei ikään kuin kosahda tai että sä et menetä kaikkea sitä, mihin sä oot satsannut siihen asti. Se olisi vielä isompi harmi. Ja mä tein pikkusia asioita, ruohonleikkuuta, kitkemistä ja en sitäkään mitenkään hirveän tarkkaan, mutta kuitenkin. Ja pidin niinku puutarhaa tavallaan semmoisena, että sit kuitenkin pystyi nauttimaan. Ja nautiskelin, mutta ilo oli vähän niinku kadonnut. Ja sitten me käytiin viikon lomalla ja oltiin luonnon äärellä ja pois kotoa. Ja täysi huoli pois myös siitä, että miten täällä paikat pärjää ja kasvit pärjää. Täys luotto siihen, että homma täällä hoituu. Ja mulle soitetaan, jos joku ei hoidukaan. Eikä se ole niin vakavaakaan, vaikka ei olisi hoitunut. Mutta että oli se huoli pois siitä. Pystyin keskittymään lomalla olemiseen. Ja
Sitten kun mä palasin tänne, niin musta oli kiva tulla. Se etäisyys tekee mulle muutenkin, mä huomaan, että monesti jos mä kyllästyn tai kyllännyn jostakin asiasta, niin sit se, että ottaa vähän fyysistä etäisyyttä, niin oppii arvostaan sitä, minkä jättää taakseen hetkeksi. Ja niin siinä kävi taas kerran, ja kun mä tulin kotiin, niin musta oli ihana tulla kotiin, musta oli ihana iloita. Mä tunsin taas pitkästä aikaa sitä iloa ja kiitollisuutta. Totta kai mä oon kiitollinen silloinkin, kun mä en ole inspiroitunut niin hirveästi, niin myös tästä paikasta ja osaan olla kiitollinen, kyllä. Mutta se semmoinen niin kuin läikähdys puuttuu. Ja mä tulin takaisin, niin se läikähdys taas löytyi ja istuin tuossa meidän takaterassilla ja kattelin vaan ja kuuntelin ja mietin, että onhan tämä aika melkoinen paikka. Ja se, että mitä on niin kuin tavallaan luonnon kanssa yhteistyössä tähän ympärille luonut, niin on aika kiitollinen ja ihmeissäni, että miten paljon tässä on niin kuin kaikkea ihanaa niin monella eri tasolla. Ja ihana huomata, että sieltä se löytyy aika herkästi taas se ilo tähän hommaan. Ja sitten ehkä otan nyt vähän rennommin tämän loppukesän. Että, monet puhuu jo syksystä. Mulle elokuu on kyllä vielä ihan kesää. Tämä on sadonkorjuuta. Tämä on just sitä niin kuin niistä hedelmistä nauttimista, mihin on nähnyt vaivaa sieltä tammikuusta asti. Ja kyllä tämä puutarha palkitsee parhaimmillaan niin kuin just nyt. Kevät on ihana. Mä oon vähän semmoinen alkukesän ja loppukesän nautiskelija. Ja tää on niin kuin hyvää aikaa myös kerätä sitä voimaa sinne pankkiin. Ettei liikaa suorittele loppukesää. Kukkapenkkejä tuolla on, jotka odottelisi vähän perustamista, mutta katsotaan. Mitä mä ehdin pikkuhiljaa ja rauhakseltaan tehdä? Nyt ei enää uuvuteta, ettei loppuu syksyä kohti. Ja siitä puheen ollen. Uupuminen, syksy, ylitekeminen, mistä löytää se läikähdys ja ilo sitten, kun lähdetään tähän syksyä kohti ja arkeen. Mulla on teille tarjolla kurssi 30. ja 31.8. eli tämän kuun lopussa, kaksi viimeistä päivää, perjantai ja lauantai. Perjantai-illalla käydään läpi, mitä on Mindful Nature. Ja tarkoittaa luonnossa pysähtymistä, luonnon avulla eheytymistä, voimaantumista. Ja käydään läpi sitä perjantaina, mitä tämä tarkoittaa käytännössä ja mitä siinä on taustalla, että luonto vaikuttaa meihin niin kuin se vaikuttaa, niin kuin me ollaan huomattu. Että se palauttaa, se pysäyttää, se antaa meidän hermoston rauhoittua ja latautua. Se on tärkeä voimavaran lähde meille kaikille. Myös niille ihmisille, jotka ei koe luontoa varsinaisesti omaksi paikaksi. Mutta luontoympäristö, luontoelementit rauhoittaa meidän kaikkien sydämen sykettä ja hermostoa. Ja luonnon vaikutuksethan menee paljon syvemmälle. Itselle ja itse koen valtavaa yhteyttä, kuulumisen tunnetta. Se on myös lohdullista ja se antaa paljon tämmöisiä niin kuin tarttumapintoja myös niin kuin ihmisen elämään, esimerkiksi vuodenajat. Ja me käydään tämän tyyppisiä asioita läpi, mutta pääpaino tulee olemaan lauantai-päivänä harjoituksissa. Ja nämä harjoitukset on sen takia tärkeitä, että me voidaan myös vaan olla luonnossa, mutta me aletaan aika helposti suorittamaan luonnossa, sitä luonnossa olemista, keräilemään, kokemaan, kulkemaan. Ja painopiste luonnossa pysähtymisessä täällä meidän puutarhassa tulee tuona Mindful Nature-kurssipäivänä olemaan siinä, että me saadaan niitä välineitä, jolla auttaa itseä pysähtymään luonnossa
alta oivaltamaan, mitä kaikkea ja millä tavalla sä voit vahvistaa sitä luonnossa pysähtymistä, minkälaisilla välineillä ja keinoilla ja harjoituksilla. Ja totta kai aistit on tosi isossa osassa siinä. Eli tämmöisiä asioita, tervetuloa pidemmittä puheitta. Ilmoittautuminen minulle viestittämällä joko ihan tästä YouTube-kanavan kautta tai sitten Facebookista löytyy Puutarha Iloa -kanava ja myös sitten Läsnä nyt -valmennus, minkä kautta voit viestitellä, ja myös Instassa saa ihan suoraan laittaa viestiä. Ja nettisivuilta läsnänyt.fi, eli ilman äänpisteitä läsnänyt.fi, löytyy sitten kurssitiedot tarkemmin. Eli tervetuloa mukaan. Ja nyt lähdetään seuraavaksi kulkemaan ja nautiskelemaan tästä visuaalisesta ja äänimaailmasta täällä meidän puutarhassa tänään. Toivotaan mukavia elokuun jatkopäiviä ja palataan seuraavissa videoissa sitten asiapainotteisiin juttuihin. Mutta ihana, kun olet mukana. Kiitoksia ja nautinnollista matkaa meidän puutarhassa nyt. Thank you.
Thank you.
Thank you.